Auto on pakattu ja meinattiin lähteä mökille, mutta mennäänkin niin, että yövytään tuossa matkalla. Mennään tuohon, no se näkee sitten mihin mennään. Ja katsotaan nyt, onko se sellainen paikka mihin jäädäänkään, mikä on suunnitelmissa. Mutta tehdään nyt mökkimatka tällä, että pysähdytään kerran ja ollaan sitten vasta lauantain puolella perille. Ja matkaan. No niin, ollaan päästy isolle tielle. Otettiin tosta mukavasta pienestä maaseutupitäjästä nimeltä Raisio tankki täyteen, kun siellä on aina halpaa bensaa. Ja nuojellaan Kustavin tietä ja tästä poiketaan vähän ajan päästä Uudenkaupungin suuntaan. No niin, ja siitä sitten kohti uutta kaupunkia ja ollaan siis menossa Saariston Rengastielle. Tultiin tosta Uudenkaupungin keskustan läpi, kun kerran tuolta Kustavin suunnalta tultiin ja kurvattiin. Ja tossa nyt äsken ikinä lukikaan. No tuossa on Santtion rannan campingi, mut me jatkamme tästä tätä tietä. Eli täällä on tämmönen vähän vähemmän tunnettu Saariston Rengastie. Pienempi sellainen, mutta sen voi ajaa vaikka sitten päivässä läpi. Me jäädään kyllä tuohon heti alkumetreille, alkukilometreille. Siinä on semmonen paikka, mikä ongattiin tuolta Park for Nightista, niin mennään kattoo, jos jäätäis siihen yöksi. Pyörätiekin tossa vieressä. Tuskin tai tiedän, että ei mene koko matkaa, mutta alkumatkan menee. Käännyttiin pois tuolta asfaltoidulta tieltä ja tätä painetaan muutama kilsa ja käännytään. Tiet pienenee ja 1,5 kilsaa matkaa kohteeseen. Toivottavasti siellä nyt ei ole ihan hirveän vähän paljous. Meri näkyy, eli olemme saapumassa kohteeseen. Onhan täällä muitakin. No nyt kävi niin, että on paras spotti varattu ja täällä on muitakin sen verran. Tuo se meidän spotti, mihin oltaisiin auto ajettu. Ei ollenkaan huono paikka. Kalasatama seuraavaksi. Tuossa äsken oli
Kalasataman niemen kärkeen. Ihan ok näkymät on tällä. Huomenta. On sitä joskus voinut jossain paskemmissakin maisemissa herätä. Ja sitten testataan ensimmäisen kerran. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä jauhaamaan tämän kanssa. Kumpaan suuntaan tätä kuuluu pyörittää? Tuleeko kerran? Ei se ole mennä. Ei se mene. Semmoisetkohan kahvit tästä ihan oikeesti tuleeko? Ekan kerran tämän kanssa tekee. Tää oli kyllä hauska spotti. Yöpyy. Sitten tultiin tähän Pyhämaan keskukseen. Eli Pyhämaan Pirtti ja Pyhämaan kyläkauppa. Noin. Siitä uuteen kaupunkiin takaisin 12 kilometriä. Sitten on rengasreitti ajettu loppuun.